Meillä oli viimeksi juttua kestävyysurheilun ja voimaharjoittelun hyödyistä. Nyt puhutaan kestävyysharjoittelun ja voimaharjoittelun yhdistämisestä. Kestävyysurheilijalla on hyötyä voimaharjoittelussa, jossa kehitetään maksimivoimaa ja nopeusvoimaa sekä ylläpidetään sitten tätä maksimivoimatasoja. Nopeusvoimaa tehdään myös lajinomaisena, mutta maksimivoima tehdään sitten pumppisalilla. Ekana pitää kehittää se maksimivoimataso, muuten siitä nopeusvoimakomponentista ei ole paljon hyötyä. Ja maksimivoiman harjoittelu ei haittaa peruskestävyyskauden määräharjoittelua. Tehoharjoittelu ja maksimivoimaharjoittelu taas ei sovi sitten kovin hyvin yhteen, eli ne kannattaa eriyttää siinä jaksotuksessa niin, että keskitytään intensiivisemmin siihen maksimivoiman hankkimiseen ja tämän jälkeen sitten nostetaan niitä tehoja, jolloin tulee sitten luonnollisesti se nopeusvoimaharjoittelu sitten siihen mukaan, kun mennään esimerkiksi lähemmäksi kisoja. Aloittelijan kannattaa aloittaa matalemmilla kuormilla, ei lähdetä heti sinne älyttömiin maksimivoimajuttuihin, vaan lähdetään rakentamaan sitä voimaa sieltä perusasioista. Pääperiaatteena on se, että maksimaalinen yritys, jolloin harjoitusvaikutus on ensisijaisesti hermostollinen ja tällöin ei kehitetä sitä itse lihasmassaa. Tosiaan siitä jaksotuksesta oli juttua ja sitten jos haluat yhdistää kestävyysharjoituksen ja voimaharjoituksen samaan harjoitukseen, niin tee se voimaharjoitus ennen sitä aerobista osuutta. Juoksijoille kehotan lämpimästi erittämään nämä joko aamu- ja iltapäivälle erikseen ja mielellään kokonaan eri päivään. Juoksu ja voimaharjoittelu samassa harjoituksessa, niin se on todistettu testein, että se ei ole kovin hyvä yhdistelmä. Mutta kerta kaksi viikkoon läpi vuoden voimaharjoittelua kilpailukaudella yksi kerta. Sitä ei kannata kokonaan unohtaa, koska silloin sen hyödy menetetään. Ja se ei ole hyvä juttu se. Hyvä, jatketaan muutamalla videolla tästä vielä jatkossa eteenpäin. Moi moi!